Mun ennuste siinä vaiheessa, kun tämä lääketutkimus, niin oli huono. Sitä nyt ei sen enempää dramatisoitu, mutta huono, ja tarkoitti sitä, että mulla oli kasvaimia sisäelimissä, ja se tarkoitti sitä, että mitään ei ollut käytännössä enää tehtävissä, korkeintaan vaan kuoleman hidastaminen. Kun lääkäri ehdotti tätä tutkimusta, niin en puolta lausettakaan edes ajatellut, vaan sanoin, että olen valmis lähtemään heti. Eli siinä tilanteessa mä tiesin jo sen, että tilanne on huono, ennuste on huono. Itse laskeskelin mielessäni, että ehkä puoli vuotta vielä, jos olen hengissä, niin hyvä juttu. Ja siinä mielessä, kun lääkäri ehdotti, ja vaikka sitten lääkäri myöskin kertoi mahdollisista riskeistä, niin sanoi, että lähden mukaan. Tutkimuksen mukaan lähteminen tarkoitti mun kohdalla sitä, että mä sitoudun olemaan paikalla joka viikko. Käytännössä mulle se tarkoitti sitä, että olin syöpäklinikalla 5 kertaa 6 viikosta kerran viikossa aina paikalla. Eli käytännössä mitään pitkiä reissuja ei hirveästi voinut suunnitella, mutta siinä vaiheessa, kun hautajaiset kolkuttelee ovella, niin eipä siinä paljon enää muuta ehkä enää olisi ehtinyt tekemäänkään. Eli pystyin sitoutumaan siihen aikatauluun ja käytännössä sitten sitouduin myöskin siihen tutkimusohjelmaan sillä ehdolla, että saan siitä aina kun haluan, niin heti voin ikään kuin irtisanoutua tai lopettaa sen tutkimuksen, jos siltä tuntuu, että en enää haluakaan jatkaa. Tutkimus alkoi silloin maaliskuussa ja 2 viikkoa sen lääkkeen saamisen jälkeen niin huomasin jo ensimmäiset hyvät vaikutukset mun elimistössä. Eli mulla oli ihon alla useampia isoja kasvaimia, niin niiden koko oli pienentynyt 2 viikon aikana jo ihan selkeästi. Ja 3 kuukauden kuluttua suuri osa oli jo hävinnyt ja niitä kasvaimia oli mulla siis toista 100. Siitä lähtien, kun tutkimus alkoi 2013, nyt siitä on kulunut reilu 2 vuotta ja mä käyn joka toinen viikko hoidoissa. Mun olo ja vointi on ollut todella hyvä ihan alusta lähtien. Mä oon käynyt lenkillä ja jopa suunnittelin maratonlenkin menemistä tässä näin hoidon aikana. Eli käytännössä mun vartalon hyvinvointi on ollut todella hyvässä kunnossa ihan alusta lähtien ja edelleenkin on sitä. Mä käyn ihan normaalisti töissä, harrastan suht normaalisti. Terapiassa käyn myöskin, eli se on ollut ehkä se kaikkein tärkein juttu tämän lääkehoidon ohella, että mä käyn pian mun mielen hyvässä kunnossa ja niin kuin ennaltaehkäisen sitä stressiä ja painetta, mitä mulla joka tapauksessa hoidon aikana syntyy. Että se on ollut semmoinen hyvä komppaava hoito tässä mukana juostessa, mutta muuten niin elämä on hyvinkin normaalia ja tavallista. Kun lähdin tutkimuksen mukaan, niin en olisi voinut uskoakaan, että tulokset on toki näin hyviä ja ainahan tulokset on hyvin yksilöllisiä ja miten se toimii kunkin kohdalla. Mun kohdalla toimi erittäin hyvin ja voin olla todella kiitollinen. Mä vähän leikillisesti kutsun, että mulla on tämmöinen Juho 2.0 elämä menossa, eli tällaista IT-termiä hyväksi käyttäen, niin vähän kuvan sitä, että ihan uusi elämä ja jatkoajalla ollaan. Että todella kiitollinen ja hyvä fiilis kyllä.